Siinä, että Wisnowski leikkaa sinne maalille ja sitten siinä on Petteri Nokelainen edessä. Siinä on myöskin Pasi Puistola edessä. Ja sitten uudestaan Wisnowski lataa kuitenkin päin Nokelaista. Siinä oli lähellä, että Nokelainen pääsee karkuun jopa. Saman tien kiekko tulee kuitenkin Demitralle uudelleen. Reilu minuutti vielä rangaistusta jäljellä erää. Jäljellä 3,5 minuuttia kohta. 0-0 ja Slovakia hakee ylivoimalla kenties avausmaalia. Demitra poikittais syöttö ja sieltä tulee veto ja sinne menee myöskin kiekko maaliin. Siellä on Marian Gaborik laukaisijan paikalla ja nyt se Slovakian ylivoima toimii ja Suomi saa sitten pitkän miinuspisteen tästä väärästä vaihdosta. Slovakia johtaa ottelua 1-0. Marian Gaborik ehti ottaa jopa kiekon haltuunsa, katsoa mihin laukoo ja hyvä maalintekijä. Marian Gaborik hollaannuttaa täällä Bratislavan hallin yleisön 16.21 ylivoimalla. Slovakia 1-0 johtoon. Näette kuinka Gaborik on täysin vapaana. Siinä hänellä on aikaa ja sitten tarkka veto. Ja se ohittaa Petri Vehasen. Vehanen on siellä jo vähän polvillaan valmiiksi. Ja näin ollen silloin tietysti kun hän pudottaa polville jo vähän aikaisemmin, niin ylös jää hurjasti tilaa ja se on tarkka veto ja se menee sinne kilpikäden ylään, kun Immonen suomalaisaloikkana. Immonen kauhoo kiekon sieltä itselleen ja sen sitten nappaa Janne Pesonen hetkeksi. Pesonen vastaa Kympelle. Pesonen kiihdyttää sieltä maalin kulmalta, yrittää vanhan aikaista ja sitten on Granlundilla aivan avoin maalintekopaikka. No Granlund vuorostaan sutaisee siitä ohi. Suomella 2 hienoa maalintekopaikkaa. Miroslav Zlatan vasta hyökkäykseen ja sieltä lähtee sitten vuorostaan hänen vetonsa. Saman tien nopeasti siihen Immoselle. Immonen pitkä hyvä avaus sinne. Pesonen jälleen. Pesonen ja Granlund maalille ja Jaroslav Halak pitää kiekon siellä hallussaan, mutta olipa siinä hyvä tilanne Suomella myöskin maalinteko. Nyt Mikael Granlund vuorostaan ei onnistu sitten vapaasta maalintekopaikasta. 19-vuotias nuorukainen kuitenkin pelannut hienon turnauksen. Tehopisteet 1+3. Tässä tuo Janne Pesonen kiekon sinne, no siitä se pitäisi sitten pistää käytännössä tyhjään maaliin, mutta tällä kertaa se ei onnistu. Ensikertalainen arvoturnauksessa, pelannut ensikertalaiseksi aivan loistava turnaus. Ja Suomen ykköskokoonpano siellä kentällä samassa koostumuksessa kuin kahdessa aikaisemmassakin erässä. Lepistö, siellä on nyt vaarallisen paljon varmasti myöskin vettä siellä jäällä ja sen takia tämän on vähän tämmöistä vaikean näköistä tämä kiekon liikuttaminen. Sitten tulee ensimmäinen syöttöyritys siihen keskialueelle Tuomo Ruudulle. Mikko Koivu katkaisee kuitenkin hienosti ja Koivu ja Ruutu pistävät kiekon sieltä Sami Lepistölle, joka tulee ohi Ivan Barrankan ja Barranka käyttää Mailaansa. Maila on saanut aika sujuvasti käyttää sitten loistavasti maalin eteen ja Mikko Koivulla oli paikka iskeä pelitasoihin, mutta kyllä se maalin Koivu teki NHL:ssä 17 maalia, toi 45 maalia johtanutta syöttöä. Oli joukkueessa toiseksi paras pistemies. Sukeltelevat siellä jäällä. Sitten tulee Granlund uudestaan sisään hyökkäysalueelle ja loistavat harhautukset ja vetokin on hyvä, mutta Jaroslav Halak Slovakki maalissa torjuu upeasti. Kyllä Slovakit hakevat myöskin tässä tuhatpäisen katsojakunnan edessä jatkuvasti myös näitä rangaistuksia sukeltelemalla melkein jokaisesta kontaktitilanteesta. 12.50 ottelun 3. erää jäljellä. Siinä Mikael Granlundin paikka. Hänellä on ollut 2 avopaikkaa ja nyt oli sitten hyvä laukaus, jonka hän itse myöskin järjestää. Tässä näette vielä uudelleen, kuinka Stefan Rusicka heittäytyy siellä nurin. Koivun kenttä jälleen. Koivu voittaa aloituksen, Pyörälä lataa ja sinne menee! Mikko Koivu voittaa aloituksen ja Mika Pyörälä lataa sieltä vihdoin ja viimein Suomen tasoituksen. Nyt oli tärkeä maali. Nyt on pakko ruveta Slovakiankin pelaamaan. Todella arvokas ja tärkeä maali. Koivu rusikoi sieltä kiekon Pyörälälle ja pomppiihan se myöskin Suomen joukkueelle. Todella arvokas, hieno maali. Ja se tulee paikkaan, jossa sitä kaikkein kipeimmin tällä hetkellä tarvitaan. Todella tärkeä maali ja tällä tavalla sitten Suomi tekee sen mitä tarvitsee. Siihen se tulee ja pomppii sieltä noin ohi Jaroslav Halakin. Ja tällä tavalla Leijonamiehistö tulee pelissä tasoihin 1-1. Mikko Koivu voittaa aloituksen ja Mika Pyörälä nostettiin tänään siis ykköspomppuja, vaan kiekko vai Pyörälälle. Pyörälä toimittaa sen nopeasti siihen keskustaan Anssi Salmela. Salmela sisään Ruudulle ja Ruutu laukoo ja laukoo maaliin! Tuomo Ruutu iskee Suomen 2-1 johtoon ja yllättää Jaroslav Halakin. Ja nyt tulee todella makoisa maali. 9.34 ottelu 3. erää jäljellä. Ja Tuomo Ruutu tulee laidassa sisään ja yllättää Jaroslav Halakin. Ja Suomi siirtyy 2-1 johtoon. Hieno kiekoristo omalla alueella. Sen jälkeen Salmela passaa Tuomo Ruudulle ja Tuomo lataa kiekon häkkiin. Ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Todella arvokas maali. Se lähtee täältä oman alueen hyvästä pelaamista. Pyörälä pelaa Salmelalle. Salmela tuo kiekon sisään alueelle. Ja saman tien lähtee Ruudun laukaus ja yllättää Jaroslav Halakin. Ja tällä tavalla sitten Hänlon katselee myöskin kalpeana poikana siellä, että se menee kyllä etukulmasta sisään. Tuomo Ruutu maalin tekijänä. Ja tällä tavalla 50-26 Suomi 2-1 johtoon. Pyörälä siihen loistosyötön.